Nauhoittaa. No niin, murmelit. Kävi kyllä eilenkin tyykkäämässä, mutta se on niin perkeleen hauskaa, että kävin tänäänkin. No, päätän eteisestä nyt mä bussi. Mitkä mä just toin. Sitten mä painan 10 kiloa vissiin kummatkin. Kumpikin 10 kiloa. Sinne meni jo. Nyt täytyy vissiin laittaa kolmas. Aloitetaan sitä nyt näistä lihapyörylöistä. Lihapyörylöitä. Miksi se sitten jatkuu? No niin, lihapiirakoista siellä on sovittu. Eihän kahteen kastiin sovittu. Se on no, lihapiirakoita 4, 5, 6. Siis on hätänä lohi bileen pala. Ei täällä ole vielä lihapiirakoita. No menee tonne. Hätälän savu loi perin pidepala. Savu loi ja perikkeleen vieläkin on lihapöyköitä. Ja vieläkin niitä löytyy. Jauhelihaa. Naudan jauhelihaa. Pari juurttia, joita en tiedä, se on ollut vaikka kuinka helvetin paljon siellä. Yhden juustonkin otin. Emmendaalia. Tätä voi laittaa tuonne lihavirjakan väliin, jos sulattaa. Siva sankari. Nyt kun meillä lukee. Kinkkujuusto. Se on kinkkujuustoa. Ai vittu, täällä löytyy vielä lihavirkoita. Broileripyörköitä. Lihapyörköitä. Koko sinistä. Ei muuta kuin vittu. Lisää emmentaalijuustoa. Broilerin bileeleike. Kyllä kelpaa. Pari juurttia näitä olisi ollut siellä vaikka. Jätesäkillinen. Lihapiirakoita. Kuten huomaatte, niitä on nyt ihan riittävästi. Vielä löytyy vittu ihan kullia. Ja ollut broilerin bileeleike. Ja mihin mä ne laitoin. Tässä on viettinyt, mihin pakastimeen vai. Sitten on ryksiporsan vilesuikaleita, rasiallinen. Ja otin sitten tuosta noin pari tuollaista jouluraahkaa ja jouluhurttia sinne. Syö niitä tuossa makkarasoman kanssa. Se oli hyvin kannattava reissu. Vaikka tota noin helvetin kämpissä onkin. Ja perkeleet kun tuot pihamaa tai aurata ja noin. Portaat, mitkä tuosta ulko-ovelta vie ulos. Niin ihan jäässä menin siihen selälle ja pamautin pääni siihen satanan jäähän siitä betoniportaaseen. No pikkusen aikaa vähän niinku huilmassa. Ei täällä kukaan tee mitään. Ei täällä aurata pihoja. Ei täällä huolata mitään. Yhtiövastikkeet kyllä joudutaan maksamaan. Sielläkin tuli korotus. Ja kaikille vuokralaisille, mitä tässä nyt on sitten jotain muutenkin vuokralaisia. Mustalaiset esimerkiksi. Se on härkäinen. No joo.
tuustas valittamaan, ja siitä saatana pääsin, kun talo yleinen Karjalasta. Ne on hyvä, että sain ne sairaalasta silloin. Mutta omat ennet jäi vissiin sinne ambulanssiin. Tai jonnekin. Ja tee paita yksi. Ja yksi sukka vielä sillä reissulla. No ei se mitään, se sieltä kiitti nättihoitaja. Kävi harjemmat jostain varastossa mulle. Tuosta helvetin hyvä talvilenkkari. Sellaiset. Niin mahtuu paksu villasukka ja sitten. Vittu, jos minä kiinni laitan, kun mun pitää satana lähteä viemään nää vintille. No, täytyy katsoa, minkä mä laitan vintille. Laita tuohon pakasti ne, että ne pakastuu. Ei tullut määrää, kerralla voi pakastaa yhdessä pakastimessa. Ei muuta, katsellaan sitten taas. Uudemman kerran kohta rupeaa pakastimet niistä niin täynnä, että ei niihin enää mitään sovi. Se on moro.